This is Kati Rausch for Music Interview Corner, live on tape from the Finnish Grammys, Emma Gaala, the biggest music award of Northern Europe. With us, you'll get really close. Follow us on the red carpet. Saat ehtola vuoden naisartistiksi ja VESALA on ehtola vuoden albumiksi. Miltä se tuntuu? Tuntuu hyvältä, siis on muitakin ehdokkuuksia kyllä. Miten vaikutti se Eurovisio sun uraan ja sun yksityiselämään? No siis mä sain mun ison breakthroughn niin kuin UMK:n kautta ja Eurovision kautta, että sen jälkeen mä oon saanut tehdä paljon keikkoja ympäri Eurooppaa ja se on ollut aivan mahtavaa. Sä olet ehtola vuoden tulokaksi ja vuoden artistiksi. Miltä tuntuu? Sairaan siistiä, ihan sikamakeeta, en mä osaa sanoa. Enjoy the hottest music acts of the country. Celebrate with the happy winners. And meet old acquaintances. Paljon, paljon onnea! Kiva nähdä sua taas, mä muistan sut viime vuodelta. Kiitos samoin, se oli tosi hauska viime vuonna. Me olemme nähneet aikaisemminkin. Ja me olemme nähneet aikaisemminkin Emma Gaalas. Remember you? Muistan. Viime vuonna, Emma Gaalas. Joo. Kiitos, että sä otat aikaa taas. Kiitos, me oltiin haastattelussa Kölnissä. Ja mitä sulle kuuluu? Ei tässä mitään, kaikki ihan hyvin. Tää on jännittävä tilaisuus. Ei tule tällaisessa hirveästi käytyä. Onks tää sun eka Emma? Ei, se on mun neljäs Emma. Oho, okei, okay, joo. Ensimmäinen sun kanssa. No niin, mutta se on sit spesu Emma. Jaa, todella, nyt se Emma on täydellinen mulle. Oh, voi voi, kiitos. Nyt mun pitää mennä pissalle oikeesti. Kiitos okay. Paljon kaikille. Sormet Krististä, paljon kiitoksia. Paljon, paljon kiitoksia, JVG.